Hyvää huomenta, perjantai-huomenta, aurinkoista sellaista. Tänä iltana 9:30-10:00 aikaan alkaa livet. Olkaapa paikalla. 9:30-10:00 aikaan. Täräytetään. Livet ja pimpelipompelit. Siinäpäs on, kuulkaapas, aurinkoisen perjantai-aamun pikainen ja pienoinen aamupala. Hetkinen. Tämä ei ole, kuulkaas, aamupala. Ei, tämä on galepala. Kyllä, galepala. Juustoa, porsaan sisäfilettä, levitteitä ei ole nytten, koska en muistanut ostaa. Ei kai se nyt niin vaarallista ole. Tämä porsaan sisäfile, niin tämä on muuten. Ja leipänä toimii. Tämä oli taika monivilja ohut paahto. Tämä on kanssa hyvä. Kuvaleipä. Ja sitten on jämät vielä loimulohisalaatista. Täytyy käydä tuossa kaupassa vielä päivällä ostelemassa muun muassa loimulohisalaattia. On nimittäin. Sitten 2 kappaletta kreikkalaisia mustikka-vanilja-jogurtteja. Nääkin on kyllä aika namskuttaja. Kyllä. Jees. Mut hei, muistakaa tänä iltana 9:30 maissa suurin piirtein. Täräytetään livet. Palataan illalla. Morjentes!